Tervehdys arvoiset katsojat, olen tässä kohta suihkuun menossa ja muutama informaatioasia. Eli mä nostelin noita vanhoja videoita, jotka on tuolla piilotettuna tai jäsellinen, niin kaikkien nähtäviksi taas pitkästä aikaa. Eli noi, osa on vuoden verran ollut jo jäsenille ja jäsenet varmaan on ne nähnyt jo, niin laitetaan nyt taas muillekin niitä näkyviin. Ja lisäksi mulla on sitten toi nettikaupassa Pirkka muki esimerkiksi ja myynnissä ja Hanni ja sitten omiikin mukeja ja puukukka, että niitä voi tilata sieltä, jos haluaa. Mä en saa mitään voittoa, että kateelliselle tiedoksi, että mitään en näistä saa. Eli ainoastaan ollut se tekemisen ilo näissä. Et sieltä voi vielä 15 päivää pyynnöstä, niin pidän sitä auki. Sen jälkeen se menee kiinni. Ja siis tosiaan nolla hyöty on siitä. Mutta joo, vanhoja videoita nostettu ja videon alla on tuo linkki tuonne nettikauppaan ja katselemme näitä kauniita joutsenia.